turpa ja sitten se ravi. Eikä se kuvaa! Eikä! Tähän halusit elokuvaa tehdä. Niin haluttiinkin. Sala kuunteliks se? No niin, sitten kaikki muut paitsi Viivi. Missä minä olen? No kodinhoitohuoneessa tietysti. Ai oikeesti? Ei varmaan oo. Tää on yläkerrassa. Mä olen varma. Tää huijaa tää tyhmä korkka. Kävelee kenkillä sisällä edelleen vuohon. Sony. Vai oliko se Jony? Mitä vitsiä? Ai niin kun nää jutut on Sony. Vai siitä? Toista tiisiä. Saatte nyt katsoa. Mikä siinä kuvassa on? Oota, se on monesti. Koska tää näkyy tiiliä. Hei, kysytään mitä Reetta. Tää on pihalla. Se on pihalla. Se on pihalla. No joo. Onko? Se on pihalla. Pidän kiinni. Ota päälle. Tippu vettä. Tippu vettä. Tippu vettä. Tutkitaan kaikki penkit. Ei oo sisään, koska siinä on tiiliä. Voiks ne olla mukana? Se voi täälläkin. Ja kenties. Löys siitä. Hyvä. Se on pihalla. Ei tyhmä. Ne sukat kanssa. Anna se lottapaperi. Anna se lottapaperi. Anna se lottapaperi. Se on homma. Mikä se on? Se on joku tulihomma. Se näyttää ihan iPadilta. Ja sit siinä on kake vieressä. Älä sano, että on pihalta. Leikkimöki. Se näyttää ihan mun leikkimökiltä. Niin. Ei jaksa. Se on vaja. Se on vaja. Se on vaja. Täälläkin on niitä vainioisia. Mitä? Sellainen siisti. Ei mä tiedä missä toi on. Tuo sisään. Se on siellä. Mikä siinä? Laittakaa toi Mitä kiinni. siinä lukee? Minut löydät naapurista. Hop hop matkaan siitä. Ei kun oikeesti vai? Ihan epäreilu. Me lopetetaan tää peli. Ei se on pakollakin tossa. Hei nyt, mä haluun nähdä, Se on joku ihan tunne. Ei kauheen näköinen. Tätä muokaa tietokoneella. Ota näyttää sitä vielä taas. Isko sanoo, että se on tolleen päin. Mikä toi valkoinen juttu? Joku. Hei jotain. Hei Viivi, näytäpä sitä vielä. Hei, oota, mä luulen, että meillä oli vaan yläkerras tommonen. Me löydettiin tikkareita. Miksi just kun me tullaan siihen? Me ei tiedetä yhtään mitään. Paitsi tää lamppu vielä. But the deeper I get into this school malarkey, the more I realise really Nata! change things for each student. Onko se viisi?
Ompelukone. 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 Eikö se kutsu taas koko luokkaa? Ei se varmaan. Vähän se niille kutsu.